Nyt, missä se on tässä? Joo. Eli siinä. Ja pidät vaan siitä hihnan päästä kiinni. Alkaa! Päästä koira. Hyvä. Kehu. Kehu koira. Mene sinne. Joo, kehu koira ja mene vaan sinne. Aamu vastaa kontaktiin. Joo, ja sit ota se huppu. Ota se huppu takaa eteenpäin vetäen pois. Ota huppu aavelta takaa eteenpäin vetäen pois. Hyvä. Hienosti. Joo, hyvä. Käykää toisella haamulla tekee sama homma. Kutsu koiraa vaan siihen luokkaan. Niin. Joo, kutsu vaan ja haamu tarjoaa kontaktia. Hyvä. Hyvä, kiitos. Hienosti selvitetty. Tulkaa tänne. Joo, tulkaa tänne vaan. Hyvä. Ota koira rinnasta irti. Pidä pannasta kiinni. Joo, hyvä. Ja sitten taas pari vetoa pitkin maata ja lakkaa kehu. Päästä koira. Päästä koira. Joo, hyvä. Kutsun. Kiitos. Kutsukaa. Tänne. Hyvä. Ja sillä tosiaan koita, jos se leikkii sillä kukansa, jos se ei leikki, niin sitten juoksette vaikka ympyrää tai kunhan se on liikkeellä. Anu, mä näytän ovan siinä. Okei. Seiso mielellään, kun sä leikit sen kanssa, että sä pystyt liikkuu aika paljon. Koira liikkeessä. Jatka.
Oma palkka. Talkkariantoluvan, kiitoksia sinulle. Ohjaaja, tunnistitko koiras vai tuliko jotain yllätyksiä? Muuten tunnistin, mutta se on yleensä kova leikkiin. Okei, joo. Nyt se ei leikkinyt juuri ollenkaan. Just, Se joo. oli oikeastaan ainoa. Aivan. Muuten oli ihan oma itsensä. Okei, joo. Ihan täysin tunnistit sen siinä. Se mitä me nähtiin tänään on ehdottomasti sosiaalinen koira. Sehän ottaa itse kontaktia vieraaseen henkilöön. Se antaa käsitellä. Se jopa menee vieraan henkilön matkaan ja tarjoaa siinäkin kontaktia. Ja jos ajattelee etäleikkiä, joka on 40 metrin päässä, niin siihenkin kiinnostuu, kun siinä on leikki. Ja vaikka ei ollutkaan leikkiä, vaan se meni suoraan piiloon. Että siellä on oliko sitä hakutaustaa vai mitä, niin se näkyy siellä, että sitä kiinnostusta löytyy ihmiseen ja sitä sosiaalisuutta siinä. Mun mielestä koira leikki. Meidän mielestä koira leikki. Tarttunut kiinni kuin se normaali. Joo, aivan. Joo. Ja sehän saattaa olla just Keppiin niin, se että... tarttuu melkein metsäkeppejä, mulla on leikitty Joo, eniten. Niin, kyllä. Niihin se tarttuu melkein. Joo, ja täytyy muistaa, että saattaa olla tämmöinen vähän saalis, niinku arkuus kanssa, että kun on uusi niinku lelu ja siinä on kauheasti hajuja ja tosi paljon niinku koiria sitä retuttanut, niin saattaa olla semmoinen epäröinti siinä. Mutta koirahan leikki teidän kesken ihan eloisasti ja ei tarttunut siihen ajan sisällä, vaan nuuski sitä. Ja me nähtiin semmoinen pieni tarttuminen, kun katsotaan puruotetta. Taistelua me ei nähty siinä, kun testinohjaajan kanssa taistelin. Taka-ajosta, eli meidän pikkuviehestä ja pikkupupusta siinä, että meidän hännästä oli kiinnostunut. Eli ensimmäisellä kerralla vähän hitaasti aloitti sitä matkaansa, mutta sitten lähti perään. Ja nuuskas sitä meidän häntää, mutta sitten kiinnostui ihmisiin, jotka oli talon takana. Eli siinäkin se sosiaalisuusihminen, joo, kyllä näkyy. Silloin kun ei tapahdu yhtään mitään, kun sä oot ihan passiivinen ja sua kehotettiin, että älä kato koiraa ja seiso 3 minuuttia paikoillaan, niin koira siinä ensin tutkiskelee sitä ympäristöä, sitten se hyppää sua vasten, se on koko ajan melkein liikkeessä ja siitä lähtee ääni. Eli jonkun verran haluaa tehdä asioita koko ajan. Kun ei saa mitään virikkeitä, niin sitten keksii niitä itse. Sitten etäleikki käytiin jo läpi, eli lähti ja oli kiinnostunut ja tosiaan sekä passiivistakin etäleikkiä kutsuleikkiin haukkumalla. Et silloin kun etäleikkiä pysyi paikoillaan ja oli ihan passiivinen, niin sitten haukkunta ja yritti sitä saada vähän toimintaa taas. Sitten tultiin siihen pelottavaan metsään, missä meillä on nyt tällä hetkellä ei ole ihan metsässä tuo meidän haalari, mutta tuossa keskellä niin koirahan ei kauheasti pelastunut sitä, vaan teki semmoisen lyhyen pysähdyksen. Ei minkäänlaista aggressioa näkynyt missään kohtaa rataa. Uteliaisuuteen tarvi vähän apua. Eli se oli ensin menossa sinne nuuskimaan, meni aika lähellekin. Se ei ollut valmis, peruutti, tuli vähän semmoinen, että mikä toi oli. Mutta sitten kun sä seisot sen hallarin eessä, niin silloin koira tuli heti. Sun ei tarvinnut edes kutsua sitä, niin se tuli heti sitä tutustumaan. Ja silloin ohituksissa huomasi, minkälaista pelkoa ei jäänyt enää ja yksi kiinnostus. Eli se kiinnosti vielä kerran nuuskasta. Sitten taas ääniherkkyys, eli se räminäaika, mikä meillä oli, mistä kuuluu ääni. Niin siinä mä katson, että minne se laittoi tuon. Joka on ollut tuossa. Niin siinä oli sama juttu, oli semmoinen lyhyt kyykähdys. Ja siinä kiinnostui sitten ihan muusta, kun piti kiinnostua. Eli siinä huomasi, että ne hajut oli tosi kiinnostavia ja löysi meidän aaveet. Ja niihin niitä meni sitten katsomaan. Ja tuli sitten, kun sä kutsuit, mutta ei ajan sisällä, ettei kerennyt niinku ajoissa.
Ja minkälaista jäljelle jäävää pelkoa tai uteliaisuutta ei jäänyt tai kiinnostusta jäänyt silloin, kun te ohititte? Ei se muistanut edes koko hommaa, Ei. niin jälkeen kun se kävi, ai mikä tää on. Aivan, kyllä. Joo, se oli sen huomasi ihan selkeästi. Olisi huomannut sanoa, mä en huomannut, että ne on niin lähellä, että Joo. olisin ehdottomasti sanonut, että pitää laittaa kun valmiiksi. Aivan, sinne kyllä. Noin lähelle, Joo. koska se ottaa kyllä hajun. Kyllä, ja hajun otti ihan selkeästi. Sitten me tultiin aaveisiin, jossa koira ei myöskään näytä minkäänlaista aggressiota. Se on tarkkaavainen, ihan pieniä taukoja pitää siinä tarkkaavaisuudessa, kun se katsoo niitä molempia aaveita. Minkäänlaista pelkoa siinä ei näy, se on koko ajan sun eessä, se pyrkii jopa eteenpäin. Ja utelias on, eli menee suoraan nuuskimaan sitä uudestaan ja ottaa itse kontaktin aaveeseen. Sitten me verrataan leikki alussa ja leikki lopussa. Ja tämän koiran kohdalla sen on ihan identtiset, eli samanlainen leikkihalu ja sama tarttuminen, eli nuuskii sitä. Ja sitten myöhemmin vasta ottaa sen suuhun ja tuo suuhun, mutta ei ajan sisällä. Ja ampuminen niin keskeyttää jonkun verran leikin, eli takertuu siihen ääneen, kääntyy sitä kohti, palaa kyllä sun leikkiin. Ja sama molemmilla ampumisilla ja sitten myöskin passiivisella, niin se muuttuu rauhattomaksi sen ampumisen jälkeen. Et tämmönen kerta. Sitten sä saat mukaan tuon, tänne on merkattu, että sä oot käynyt, et saa ikinä enää käydä. Tää oli niinku kerrasta poikki. Ja niin, onko sulla kysymyksiä? Ei oikeastaan. Tämä oli aika tyhjentävä. No niin, näin lauantai-aamuna. Kiitoksia, että kävitte. Oliko rodunomainen? Oletko testannut kolliita? Kollieita on testannut jonkun verran ja mun mielestä tää oli avoimempi. Se on tuolla sisällä. Joo. Se pitäisi olla varmaan tuolla sisällä. Ei joo, kun mä oon sen viikannut sen sinne, niin se varmaan Kauhea hätä iski. Joo, sanotaan, että mun mielestä ei yhtä pelokas kuin ne, mitä mä oon aikaisemmin kuvannut. Et oon kuvannut paljon pelokkaimpia kolleita. Joo. Joita on jopa... Joku 10. Niitä on testattu tosi vähän, mutta niitä on testattu epävirallisesti aika paljon. Ja niistä koirista mulla on aika paljon niinku kokemusta. Ja ne on justiin semmosia, jotka valitettavasti on jouduttu jopa keskeyttämään, että ne ei palaudu. Mistä? Ne juuttuu justiin haalarilla varsinkin. Siinä on niinku, ja sitten kun vielä yrittää, että katsotaan vielä räminä, niin siinä varsinkin, niin sitten se on joutunut keskeyttää siinä. Joo. Et siinä mielessä erittäin niinku sosiaalinen ja niinku utelias ja ulospäin suuntautuva. Se on hirveä niitä koiroja. Hyvä. Mikä on hirveän hyvin vastaava, justiin niin kuin Tampereelle oppii hirveän nopeasti asiaa. Justiin. Hyvä. Kiitoksia teille.